esitellään semmosen, tai siis tähän loppuun esitellään, mitä mä kaikkea ostin sieltä Ööksistä. Semmoiset valkoiset kisahousut. Miten näkyykö? Mistä tämmöset valkoiset? Näin. Näissä on tämmönen joustojuttu. Ei oo niinku tarraa, vaan on niinku tämmöstä. Näin. Niin tosi kiva. Nyt on semmosia timantteja. Ja nää on siis tosiaan kolmikuutiset. Ja nää on Classic Riding Wearin, ehkä CRV housut. Tuo härppy. Se on hyvä. Tämmönen säädettävä. Tuo on tämmönen sininen. Miten näkyykö ihan tarkalleen siinä kamerassa. Ja siis tosiaan tämmönen säädettävä. Tuo on M. Ja mä en oo nyt varma, että onko tää nyt Amisel vai sitten joku tuubomerkkinen. Nyt mä en oo niinku yhtään varma, minkä merkkinen tää on. Ja siihen sitten tosiaan tuli tämmönen pussi. Tässä pussissa muuten vissiin lukee. Tääkin on siis tää on sama merkkinen kuin mun housut, eli CRV. Semmoset kengät. Tai no saappaat. On ekään tuosta jotpurit, mutta en mä sitten annukkaan, kun nää tuli kumminkin halvemmaksi. Näin. Tässä on semmoset nauhat. Sitä on katsotaan, että tossa on nappi. Mä en oo sit varma, minkä merkkiset nää on. Nää on 38 kumminkin. Täälläkään ei lue missään. Ei tietenkään lue. Tämmönen oli sitten tää videopostaus.